Otetaanpas tämmönen lyhykäinen päivitys taas tuota niin tässä on ollut tuota katsastusretki tuota, nyt on leimaa joka laitteessa mitä tuossa kyydissä on ja mä lähtiä tuonne varikko paikalle taas tuolta niin vähän järjestelehen ja koittaa pelastaa sieltä mitä pelastettavissa on. Nuo termiitit tänä päivänä alkaa olla semmosia, että tuota ei taho jää ja mitään jäljelle, niin tuota meidän koko kalustolla mä nostan kyytiin nyt sitten sieltä tuota niin olkoon kärryn kyytissä tässä lähemmällä kameroitten alueen alla, että tuota kyllähän sinnekin alueelle kameroita tulee, että tuota niin saadaan kävijöistä kuvaa sitten tuota niin. Se oli semmonen vähän tuota alta tonnin reisi, kun mä kävin leimaamassa koko paletin. Kyllähän nyt vähän tuli huomioita, että mitä pitää seurata tai korjata, mutta ei nyt mitään isoja onneksi tuota. Ja luontokin järjesti taas tuota lisää puuhaa tässä tuota niin tuommoista sadeen vettä, tuli tuonne rankka ukkoskuuro, niin taas ui tuolla kaikki ja tuo 205 GTI tuota, niin oli ovia myöjen vedessä, että se on tuolla sisällä nyt kuivamassa, niin purin sisusta pois ja silleen, että sekin tekee, niin tehen nyt tässä tämmöstä lisää touhua, niin ei oikein kerinyt näihin kamerahommiin, että tuota vie omaa aikaansa aina tämä filmaaminen, niin on pakko ollut jättää vähemmälle, että saisi jotakin tehtyä. Ei siinä, minä hyppään tuonne rattaille ja lähden viemään nuo alueelle, että minä saan siltä nostaa kyytiin semmoista, mitä voisi koittaa tuonne varastokärryhyn nyt saa ja talteen tavaraa ja pakko on loppupana paaliin, ei auta mitkään tuota. Ja joskus kun mä satun kohdalle, että tuota niin kävijöiden, niin sanotaan, että jos ne on ihan normikansalaisia, niin tuota niitähän ei varmaan haittaa, jos mäkin käyn hakkaamassa lasit paskaksi jostakin vehkeestä, että tuota niin mennään sitten kohta semmoinen silmä silmästä ja hammas hampaat tyyliin, että alkaa sen verran ottaa jo ohimoon tuo homma. Tai siinä pitää lähteä suorittamaan näitä lisää puuhia, kun mulla olisi ollut paljon muutakin tekemistä kuin se, mutta tuota ne ajaa aina näissä hommissa eilen, niin täytyy tuota koittaa, jos tuosta uuden sadevesiputken kaivuusta saa jotakin filminkiä kuvaa silleen, mutta ei siinä. Tämmönen lyhyt taas.